Jos me tehtäisiin tätä päivää, niin mä rupeisin olemaan aika hyvä tässä muuten. Destaclean Oy on yksi Suomen suurimmista purku- ja rakennusjätteen vastaanottajista ja tarjoamme myös Suomen suurimmille rakennusliikkeille kokonaisjätehuoltoa rakennustyömaille. Mä oon tehnyt PolarPron kanssa yli 10 vuotta yhteistyötä. Olemme löytäneet erittäin hyviä työntekijöitä kuljetus- ja logistiikkapuolelle sekä viime aikoina asiakaspalvelutehtäviin. Meidän yhteistyö on erittäin tiivistä, että vaikka meillä ei ole välttämättä auki mitään prosessia, niin voidaan soitella, että hei, miten menee, miten vanhoilla työntekijöillä menee, rekryillä menee ja onko tulossa esimerkiksi jotain uutta. Tai puhutaan ihan muuta vaan, että miten menee muuten. Et meillä on hyvinkin semmoinen läheinen suhde. Mä arvostan yhteistyössä rehellistä ja rempseetä otetta ja ammattitaitosta totta kai ja yhdessä tekemistä. Mä voin suositella PolarProta ihan kaikille. Ehdottomasti logistiikka- ja kuljetusyrityksille, mutta myös ihan kaikille. Että täällä on kyllä osaavaa porukkaa, jotka löytää tarpeeseen kuin tarpeeseen ammattilaisen.